Et sun on pakko olla mun mukana ja rupesit soittamaan porukoilles. Niin, hupsista, miehen akka. Sanoinko mä en oo kenenkään akka. No niin. Sä et väkisi akkoja saa. Näin mä sanoin sulle, Sä et väkisi akkoja saa. hupsista sä oot meidän akka. Mut sä et väkisi akkoja saa. No niin, mut sulla on ollut monta tilaisuutta lähteä. Monta kertaa mä yritin lähteä sitten talosta kun sä tulit mun ovella vastaan. Monta kertaa. Sä olit vessassa, en mä tiedä, sä olit vessassa ja niin poispäin. Monta kertaa mä olin lähdössä, kun sä tulit ottamaan mua talossa kiinni. Lähdin yksin, kun me oltiin lähdössä talosta autoon. Sä kerkesit siihen autoonkin perään, kun mä olin lähdössä siitä. Sitten mä olin Nesteellä lähdössä. Sä tulit siinäkin perään. Joo, siinä mä tulin kyllä perään. Tässä on varmaan 4-5 kertaa, kun sä oot tullut mua kiinni vastaan, kun mä oon ollut lähdössä karkuun sua. Siinä perään, mutta sinua minä en koskaan pidä väkistä naisia. Mutta enkö mä oon sanonut sulle koko aika, laske minut pois. Et sä oo sanonut. Nyt valehtele. Tähän yhden kerran mulle. Tähän voi ottaa todistaa paikalle. Tähän voi ottaa todistaa paikalle. Tulepa tänne. Otetaan todistaa paikalle. Sä pyydät tänne näin, se on täynnä ihmisiä. Pyytän tähän näin. Soita siihen. Mä oon monta kertaa, mä en tiedä, ootko sä niin sekaisin vai mitä, mutta mä oon monta kertaa pyytänyt sua pois. Mä oon pyytänyt Hemmiä, mä oon pyytänyt Alvaria, järjestäkää mut pois tästä. Oon pyytänyt sultakin, laskekaa mut pois. Yhden kerran minulta pyytänyt. Mä oon pyytänyt koko aika, laskekaa mut pois. Yhden kerran minulta pyytänyt. Koko aika on pyytänyt sua, laskekaa mut pois. Yhden kerran minulta pyytänyt. Tähän voi todistaa paikalle. Ymmärrätkö, et sä luiksut on niin hyvä ihminen, että mä voi raukka sun päiviä. Älä komistele sun ripsissä mikään näppänaamalassa. Niin. Luuletko sä olevasi joku erikoinen, kun sua ei huoli kukaan? Niin erikoinen. Sua ei huoli kukaan, kun sua hakkaa. Kukaan ei halua sua. Voi näppynaapa vaihokas. Näppynaapa vaihokas. No mä oon ainakin tosi nättinaamana. Näppynaapa vaihokas. No sä nyt saat puhua mitä sä haluat, mutta mä olen erittäin kaunis kasvainen ihminen. Näppynaapa vaihokas. Mä oon erittäin kaunis kasvainen ihminen. Näppynaapa vaihokas. Haloo? Missä? Eikö enää saa vastaa tähän näin? Vittu mä en tuo väkistä. No sit laske mut pois. Minä lasken tuo pois, mutta kun sä lähdit tuolla tavalla jakamaan lähdit sitä. Hemmi yksi vaikka sulle. Sä istut normaalisti pöydässä äsken. Sä istut siinä Nesteen pöydässä. Haluatko Hemmi Alvari mitä asiaa? Häh? Niin Hemmi Alvari ei päästänyt sua pois, niinkö? Niin se sanoit äsken. Ei vaan ne ei puuttunut. Ne ei puuttunut tähän näin. Ne ei kommentoinut tähän yhtään mitään. mitään. Se sanoit äsken. Ei ne puuttunut tähän näin. Voi kuka niistä käy sua vastaan? Niin se sanoit äsken. Niin, ne ei lähtenyt puuttumaan tähän näin. Noniin, sä ajoit ihan normaalisti ajoit se auto. Älä aja vielä mihinkään sitä autoa. Kukaan noista ei vastaa puhelimen pyydän tuohon pihalle. Älä aja vielä mihinkään tästä autoa. Niin. Luuletko sä, että minä sinua väkistät pian? Kuuntele, sä saat nyt Mä laitoin sen liven päälle. Se on kerran, jos mä laitan liven päälle ja yleismaailma näkee, niin... Sä voit tehdä niin huvia urheilun No kannalta. mä teen vaikka urheilun kannalta. Minä teen. Minä teen mitä mä haluan. No sä et ikävä kyllä voi. Nyt sä vaikka istut siinä vaikka väkistä. En istu. Sä istut siinä. Nyt sä istut siinä. En istu. Et istu. En Ootko istu. ihan varma? En oo väkistä kenenkään mukana. Oo, kadoppa etteko. En oo väkisin kenenkään mukana. En oo. Etkö? Etkö? Häh? Etkö? Sä nyt saat pitää sitä liveä päällä, saat puhua mitä sä haluat, mutta sinä ja minä tässä tarkkaan tiedetään, että mä oon täältä koko aika halunnut pois, sä et oo mua itse laskenut pois. Sä oot sanonut mulle kyllä. Tasan kerran. En ole sanonut, kun monta kertaa olen sanonut sulle. Näin, että minä en halua koko mitään. Koko aika mä oon sanonut tässä autossa. Koko aika tässä autossa sanonut, että laskekaa mut pois. Koko aika.
En tiedä, onko nää Hemmiä nähnyt porukkaa, mutta en tiedä kumminkin. No niin. Tulkaa nyt tänne näin. Pyy Alvari kanssa. Onko Hemmi pyytänyt koko aika autossa, että mä haluan pois? On rehellinen, onko pyytänyt? Et sä sanonut edes siitä. Älä sekoittaa. Ei, kun Aleksi haluaa sekoittaa ne tähän näin. Aleksi haluaa sekoittaa ne tähän näin. Kahden kauppa ja kolmannen korapuusi. Ei, mutta se luulee, että mä väkisin. Se on aina auto ihan normaali. Siinä on ollut kyys kanssa. Aleksi, nyt tää on pois tästä. No niin, nyt lähde. Jos haluat tehdä asiaa. Nyt pois. Tästä on aina turppaa muutaman kerran läpsillä on välillä ja... Nyt tiedä päästä. Tästä on tuun kohta idolla. Tunnin päästä. Tällä meni. Sä et mua väkisin vois. Mitä viiä? Ethän voi. Usko nyt. Sä et mua väkisin voi pitää tässä, jos mä en halua olla. Sä et voi vitun idiootti pitää mua tässä väkisin. Oot isäs nussu ja se tissu sinne ratissa nyt. Noniin. Isä nussu ja se tissu sinne ratissa. Noniin. Aja sitä autoa eteenpäin nyt. Nyt mä ajan, mä tapan meidät molemmat nyt. Noniin. Mä tapan tän. Ei kun nyt katsotaan. Noniin. Isäs nussu ja sä lujaa. Isäs nussu ja sä lujaa. Se on, ei mitään. No problem. Take it easy. Sun polku vastaan. Mä se live kiinni nyt. Tää live vielä mihinkään kiinni. Sä lasket mut nyt pois tästä näin. En laske mihinkään. Kyllä lasket nyt pois. Usko Sä et väkisin voi ketään Usko pitää. nyt, ei tässä. Usko nyt. Et pääse näin helpoin. No sinä et pii ketään väkisin. Isäs nussia sun taas sitä autoa sinne. Se välitä ties. Häh? Se välitä ties. Häh? Sä et mua väkisin pidä. Se välitä ties. No sä et mua väkisin tässä autossa pidä. Se välitä ties. Häh? Sun porukka sun jää mikä vaan, jos nyt ajattelee auto. Noniin. Ymmärrätkö mitä tarkoitan? Sä voi laittaa petskokun perään, tiedätkö sä mitä sen jälkeen sun porukka tärkeää? Mä en tykkää, mä en leikki millään poliisilla. Noniin. Juuri sitä sä täyt. Nyt tällä hetkellä. Niin. Saman tien. Nyt heti kun petskut piettää, mä täräytän saman tien, mutta se niin vaihe, kun sulla on ehkä börry. Näin. Ajappa sitä autoa. Nyt ajat. Ajat autoa. Sä et aja mitään. Isä nussia, sä oot isä nussia ihan mikä vaan.